Täällä on kohta alkaa pakko. Mitä oikein kuvattiin? Saat varmaan koko ajan kuva minulle. Ota tauko. Kuvasta värikin. Se on kyllä. Hei Juuso, mitä sä teet? Sä et... Niin. Anna Juhon kuvata. Sä et tehdä kuvaa. Kuvaat jotain sormiikin siinä. Nyt tuplataan vaikka tulisi mitä. Nyt tuplataan. Sitä antaa 20 ja mä tuplaan väin. Ei sillä oo mitään väliä. Olis muutenkin hävissä 20 tulosuudessa, niin ei sillä mitään väliä. On sillä. Paljon Vilhan mitalla? 30. Kohta 5. Kohta 100. Kohta 10 kyppiä. Kohta 110. Mitäkään nyt ihmiset? Nämä ei vaihtaa. Noniin. Läpi tuplaa. Oho. Ei enää. 16. 32. Tulisiko 32 euroa? Olisiko 32 euroa? Sinne tuli. Jumalauta. Yes. Noniin. Kato Vilma, kato sitä. Noniin. Vilho, kato sen.